No niin, tervetuloa uudelle videolle ja tällä videolla mennään kytkimen esijännityksen kahtomiseen. Mutta sitten kaikki muukin osaa laittaa kytkimet oikeaan esijännitykseen. Niin mennäänpä itse asiaan. No joo, niin hassu tilanne kävi, että en tiedä, onkohan vauhtipyörän sorvailla joskus ollut paksumpi kytkinlevy, kun mitta ei oikein ollut järkevän näköinen. Meni käpälät sen verran hassua asento, laitto tuon kiinni ja joutui tähän tämmösen prikaankin tosiaan tekee. Sitten joutuu vielä sorvaa prikaan tuonne painelaakeriin, mutta niin käympä punnihteen tuo asetelma, että mitä siellä piti olla esijännitystä, kun ei pysty enää muistamaan. No niin, näytetäänpä teille, miten katsotaan kytkimeen. Oikea esijännitys. Se on tämmönen ihan perus prässi. Siihen on laitettu tuommoinen vähän hienompi painemittari, että näkee. Ja sitten siinä on heittokello laitettu tuohon. Ja lähdetään painaa sitä nyt tuosta. Pitäisi olla monta kameraa, että saisi näytettyä kaikkia lukemia. Nyt on menty milli. Meillä on viisari noussut ihan hyvin. Puoli toista. Joo. No, se olisi se pari milliä voi olla vähän yliikkikestä olla, että se sinänsä ei ollut kaukana, vaikka ihtiä epäilytti se asetelmaa asento, mutta niin olin mä se sitten laittanut oikein ainakin tuon esijännityksen mukaan. Ettei kai siinä ole kuin ruuaa sen kiinni ja sillä mennään. Jäykkyys näytti olevan aika hyvä. Tuossa nyt on jotakin merkintöjä tehty tuota, täällä on joku forti, vähän parempi asetelma ja tuo saattaa olla turbo, Volvo, ehkä, en muista. Pitäis kysyä päämieheltä. Mut joo, pitäis tuossa jännitys olla ihan riittävä meidän kamppeeseen. Sitten vielä tärkein homma, muistaa sulkea tuo hana ennen kuin lopettaa tuo homma. Jos unohtaa se auki ja kun tulee rässäilen tähän jotakin laakeria, niin se on mittari moro. Ja pohjalevynähän meillä toimi tuommoinen pikkuinen olkkari vauhtipyörä. Sehän sitten tavallaan tulee niinkin tätä vasten. Ja sit meillä oli se tämmönen iso juttu tässä, joka painaa tuohon asetelman pintaa. Ja sitten me sitä jäykkyyttä katsotaan sillä painemittarilla. Ja etäisyyttä heittokellolla. Ja siitä tulee sitten hyvä. Aina tulee mitta sitten oikein. Että osaa sitten kuka vaan nyt kahtua oikeat fanning-kytkimiinkö. Yleensä ne on laitettu päin takapuolta, mitä niitä on joskus tarkastellut. Valmistellaan tässä painelaakerin jatkoa. Sorvaushommaa tämä on. Näytetään valmistuota sitten kohta. Komiasti lähtee lastuun. Ja kytkijutut hankilipautollissa on äärimmäisen tärkeitä, että ne pitäisi saada aina toimia. Mielellään heti, ettei tarvi moneen kertaan sitten käytellä laatikoita ja sun muita irti. Ja tässäkin on joutunut, mitä ei ole aikaisemmin tullut huomioitua, niin vähän tekeen
sovituksia, että passaa kaikki paikalleen, koska tämä on tämmöinen hyvinkin erityyppinen paineasetelma verrattuna vaikka siihen normaali turbovolovo-asetelmaan, mitä yleensä käytetään, niin sitten joutunut ottaa sitä huomioon. Sitten on joutunut ottaa tämän huomioon, että meillä esim. Painelaakeri haattaisi tuohon kiittää painelaakerin jatke. Tässä tapauksessa, jos ei olisi sorvannut tuota pienemmäksi tosta. Ja meillähän nyt on tuommoinen aika pitkä jatko tuolla 19 mm jatkopainelaakerissa. Ja tässä oli joku 8 mm tuo prikkakorkia. Elikkä paljon sovituksia vaatii tämmönenkin vekootin. No ja tuli nyt sitten tarkastettua tuo vielä tuo mitta, että käytin tuon laatikon tuossa hepiisä, niin voin nyt hepata tuon jatkeen tuon painelaakeriin vähän kiinni varmoin vuoksi. Tuli aivan hyvä tuo kytkime liike nytten tuohon ja se on semmonen. Siitä on hyvä laittaa se iäksi siihen kiinni ja mennä hommissa eteenpäin. No niin, tälle videolle on aivan keretty moottoria ruveta kasaa valaamiksi, mutta se tulee sitten seuraavalle videolle. Ja silloin se varmasti on myös korisakin paikallaan. Että tästä on hyvä jatkaa ja ei muuta kuin seurakkaa, tykäkkää, tilaakkaa kanavaa ja tehkää mitä vaan, jos kiinnostaa seurata meidän touhua. Sommoro.